opintoihini parin vuoden aikana ja nyt mä toimin laihdutusvalmentajana. Työssäni mä saan tavata uskomattomia ihmisiä ja olla mukana heidän matkallaan kohti terveellisimpiä elintapoja. Tuntuu lähes luottomalta ansaita rahaa näin helposti. Jos sinulla on aitoa halua liittyä tiimiin, saat nauttia tästä kaikesta. Saat itse määritellä työaikasi, loma-ajat, jopa tulotasosi. Liity joukkoon, jos olet energinen, lähestyttävä ja sitoutunut. Nämä ominaisuudet omaava henkilö menestyy aivan varmasti. Voin esimerkkinä mainita kollegani, joka on koulutukseltaan fysioterapeutti. Hän koki valmentamisen omana valintanaan siitä syystä, että Cambridge-ohjelmalla saat työvälineet, mittavaa tulosta ja takuuvarman ansion. Laihduttaja tarvitsee valmentajaa ihan yhtä kovasti kuin urheilijakin. Cambridge-ohjelmalla on vuosien kokemus ja ammattitaito laihduttamisesta ja painonhallinnasta. Voit luottaa siihen, että me kaikki teemme tulosta.